Meikäläinen on Ranniston Tommi, toimin Liuttulogistiikassa toimitusjohtajana, osaomistajana ja vastaan meidän arjesta, että se on sujuva. Liuttulogistiikka on reilu 10 vuotta tavaraliikenteessä toiminut yhtiö ja juuret. Meillä on yli 50 vuoden takaa tässä Tampereella kuljetustoiminnassa. Liuttulogistiikka ja ST1 on tehnyt yhteistyötä lähemmäksi 20 vuotta ja me arvostetaan ST1:n laajaa asemaverkostoa, sitä, että ne on palveluasemia ja yhteistyötä muutenkin yhteyshenkilöiden kanssa. Kaksi parasta asiaa meidän välisessä yhteistyössä on se, että kumpikin yhtiö on kotimainen ja ajattelee tulevaisuutta vastuullisesti. Meillä on ollut kesästä alkaen käytössä ST1:n mobiilimaksaminen tankkauksissa ja se on ollut sellainen palvelu, mitä on vuosia odottanut ja nyt kun se tuli, niin se auttaa meidän arkea tosi paljon ja kuljettajat tykkää siitä, että niitä magneettikortteja ei enää tarvitse käyttää, vaan kaikki toimii mobiilissa. Mä suosittelisin ST1:n mobiilitankkausta kaikille, jotka haluaa tankkaustapahtumasta helpottaa. Toimiva arki hyvän energiakumppanin kanssa on sitä, että sitä ei tarvi arjessa ajatella tai murehtia, vaan se on automaationa siellä taustalla helppokäyttöisenä.